Riana nyt tänään penkissä. Mäkin pääsin vihdoin Maijan penkille, no, on ihan mahtavaa. Olen mä kyllä ennenkin tässä ollut. Oot sä nyt onneksi ollut ennenkin. Kyllä, mutta siis päästään nyt kuvaamaan tänään tätä. Me kerittiin tuossa nyt vähän jutella jo aikaisemmin, että mitä lähdetään, ja totta kai ollaan suunniteltu tätä. Sunhan meillä on vaikka kuinka monta juttua tässä niinku yhteistä historiaa. Kyllä. Me just sanoin tuossa Akille, joka tätä kuvaa tuolla, niin sanoin, että saa katsoa tähän muutaman semmoisen kuvan, että mitä ollaan aikaisemmin tehty. Niin. Eli sulla oli pitkät tummat hiukset silloin yhdessä välissä, kun kyllä aloitettiin. Joo. Ja sitten me lähdettiin niitä vaalentamaan. Kyllä. Susta tuli lähes blondi. Niin. Sellainen aika peessin pehmeän kyllä blondi. Se olikin aikamoinen urakka. Se oli urakka. Sitten tuli kyllä tosi ihana ja hyvä, mutta se oli kyllä aikamoinen. Ja kuva tulee ehkä tähän kohtaan nyt sitten. Sitten sen jälkeen, siitä sulla oli niin kuin oikeastaan koko viime kesä. Joo, aika. Oli. Ja nyt sitten viimeksi me tehtiin niin radikaali, että me pätkästiin sulle oikein kunnon kyllä bob. Ja niistäkin laittaa kuvat. Ja värjettiin se ihan tosi kylmän, tumman, syvän väriseksi. Siitä tuli semmoinen ihana kyllä, että semmoinen oikein vahva luukki just siihen syksyyn ja tällaiseen. Kyllä. Mitä sä itse viihdyit siinä? Tuntui tosi omalta. Tietty, kun mä oon luonnostaan tämmönen tumma ja tummanruskea tukka luonnosta, että se on varmaan tää väri niin just tässä näin, mikä näkyy, niin kyllä se on sit sitä mun omaa väriä, niin kyllähän se oli paljon lähempänä sitä, että viihdyin kyllä, että se oli joo, ja isompi. Se on tavallaan se sopi siihen polkaan, niin kuin me niin puhuttiinkin, että se oli niin kuin täydellinen kyllä siihen. Ja sullahan on tosi tämmönen niinku luonnon taipusa ja vähän karkee tää hius. Ja nyt tietysti kun meillä on sitä vanhaa vaalennusta täällä pohjalla, niin nyt kyllä tulee pehmeä Adriana jee tällä kertaa. Mut sit me just mietittiin sitäkin, että niin, et nyt kun tulee kevät ja kesäkin on tossa ehkä jossain vaiheessa tulossa, niin että siihen sopii ehkä tämän pehmeämpi luukki. Kyllä. Nainenhan saa muuttaa mieltä. Et välillä lyhyt ja välillä pitkä. Ja se on aina, täytyy mennä extremeistä toiseen extreme, niin sitten kyllä. Mut hei, ihan mahtavaa. Mä lähden kuule nyt Adriana sekoittelemaan tuossa sulle noi sävyt sinne. Mm-hmm. Ja aloitellaan sillä, että värjätään tämä ihan hius. Ihan super. Kyllä, pieni hetki. No mitä sulle muuta kuuluu näin? Näin niin kuin omasta mielestä. Näin niin kuin omasta mielestä, niin. No ihan hyvä, kiitos. Kaikkea tuntuu olevan tässä. Nyt lyhyessä ajassa tullut niin paljon kaikkea, että jossain tapahtumassa ja jossain nyt on työpäiviä ja sitten on jotain kuvauskeikkaa ja niin kuin tämmöistä ollut niin paljon. Niin, että vuorokaudessa ei miinaa niin kuin tunnit riittää. Joo, että vähän nyt sitten niin kuin pari viimeistä viikkoa on ollut semmoista. Että sit vielä ensi viikko menee vähän silleen kiireisempänä, mutta kyllä se no, mutta toihan on ihana. Joo, siis se on kyllä vähän sellainen, että työ on hyvä, että sitä on paljon, mutta sitten justiin sen niin kun vapaa-ajan niin myös niin kun löytäminen. Mutta sua on purru nyt ihan niin kun tää urheilukärpäne. Oot sä aina reenannut paljon vai no, siis onko sä tullut niin kun sulla nyt? No mä oon nyt sit niin kun vuoden verran treenannut aktiivisesti, että se on jotenkin vaan tajus sen, että haluaa vaan niinku saavuttaa semmoista hyvää oloa ja semmoista niinku, että kun muutenkin hirveän kiireinen elämä ja koko ajan kaikkea, niin sit silleen, että se treenaaminen saa olla niinku siinä semmoinen oma aika ja pääsee vähän rentoutumaan. Onko sulla tavoitteet jotkut no, vähän siis pidemmällä? Pidemmällä, no siis kisalavoilla tai jossain. Niin ei sitä kuule koskaan tiedä. No. Saattaa joku kisakärpänen taas purra jossain edessä, että koskaan tiedä kuule. Mites kauneuskilpailut, niin ootko sä miettinyt vielä, että sä lähtisit jonnekin vai tuntuuko susta, että ne on niinku sun osalta taputeltu? No ei välttämättä, että kyllä niinku mahdollisuuksia vielä on, että kun sitten mennä johonkin kisoihin vielä, että et silloin oikeastaan niinku omien näitä Miss Suomi-kisojen ja Miss Maailman-kisojen jälkeen niin oli vähän semmoinen fiilis, että nyt sitten ehkä se olisi se osa mun elämä, tai niinku, että se vaihe mun elämästä on niinku taputeltu, että nyt sitten kohti uusia tuulia, mutta sitten taas niinku
rupesi miettimään, että no miksikäs ei, että eihän tästä niinku ikää vielä riittää onneksi. Aivan. Tähän aikaan, niin ei mikäs siinä, jos nyt haluaa mennä, mutta katsotaan, katsotaan mites. Mitä aika tuo tullessaan. Niin, kun ei sitä oikein koskaan tiedä, mitä elämä tuo tullessaan, että voi tapahtua vaikka ja mitä kaikkia muutoksia ja kaikkea. Että. Sulla on ihana meikkikin nyt laitettu. Kiitos. Esillä miten vähän kokeilitte uusia jutskuja. Me vähän kokeiltiin nyt, kun nyt on hirveästi niin kun näkynyt tämmöisiä eri värisiä rajauksia. Että niinku se ehkä se smoky eye meininki on vähän niinku ruvennut jäämään taaksepäin nyt sitten, että nyt sitten on taas nämä rajaukset muodissa. Niin ja mikä se muodikkaampi väri tällä hetkellä kuin toi sininen? Sininen, joo. Ihan super. Tukkaan siis ei laiteta sinistä, joo, mutta et joo, sitä emme ole tekemässä onneksi. Että et niin tota. Niin kokeiluhaluneeksi. Niin kokeiluhaluneen mä en kuitenkaan oo sit loppujen lopuksi. Niin sulla on kuitenkin tavallaan se, että sä tykkäät hiuksissa sitä, että siellä on se tietty semmoinen klassisuus. Kyllä, ja hillisty juttu, että et lähde ihan tosta noin siniseen ja vihreäseen genreen mielellään. Siis mä ihailen ihmisiä, jotka niinku sen tekee ja että et se niinku kertoo siitä rohkeudesta ja semmosesta, mutta sitten enemmän mun luukki on sitten enemmänkin semmoinen, semmoinen just niin kuin sanoit, niin klassinen ja semmoinen. Niin. Miten sä itse löysit sun oman tyylin? Mitä sä oot niinku, tai miten sä päädyit kaikkiin juttuihin? No se on jännä niinku, että mä just itse asiassa pohdin tota asiaa, että vaikka mä tykkään muodista ja trendeistä ja kaikesta semmosesta, niin mä oon aina joka ikiseltä niinkun muotikaudelta, voinko niin sanoa, niin löytänyt sen oman jutun sieltä, että jos niinkun et jos on vaikka ollut muodissa, no mikä sitten olisi hyvä esimerkki, siis no ihan mikä tahansa, niin sitä aina katsonut siihen, että okei, että toi elementti on niinku se, mistä mä tykkään ja sopii mulle, niin mä, niinku, mä sit toteutan tämän niinku näistä, niinku, että olisi mahdollisimman trendikäs ja näin. Niin tota, et sitä aina täytyy nähdä, katsoa se sieltä, että mikä on se oma juttu sit siinä kaikessa. Että se, minkä mä oon kuullut niin monta kertaa, tosi monilta, niin just tavallaan sullahan on asuja ja kaikkea, niin miljoonat, siljoonat. Jos ei löydy, niin Andrianan kaapista löytyy kaikki mahdolliset. Jos mun kaapista ei löydy, niin sit sitä ei oo. Sitä ei ole. Sähän on, eikö sun asusteita ja muuta ole ollut niin välillä tytöillä tuolla kisareissuillakin mukana? Ja on ollut ja siis se on ollut niin kuin ilo. On tota niitä sitten lainaillut ja totta kai niinku just auttanut siinä työllissä niin, tietenkin ja siis niinku se on ennen kaikkea niinku kohteliaisuus. Se on tosi ihanaa, että mun tyylistä tykätään ja niinku näin. Vähän yritettiin pelastaa tuota meikkipohjaa tuossa, mutta kun se on kuitenkin aina tuommoinen, että kun tumma hius, niin kyllä se. Mitäs tuotteita me muuten käytettiin sitten siinä? Me laitettiin sulle tuommoinen Lux Oilin emulsio, mikä on tosi tehokosteuttava. Ja tota, Hydren naamio. Mä hieroin siinä sua sen 5-7 minuuttia. Ja se on kyllä tosi, ja huomaa tästä hiuksesta, kuinka paljon se oikeasti kiiltää. Yeah.